Kiitoksia esittelystä. — Edustaja Räsänen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies! Tämä edustaja Elomaan tekemä lakialoite on mielestäni erittäin ajankohtainen ja kannatettava. Tällä hetkellä monen omaishoitajan jaksaminen on aika lailla äärirajoilla. Vapaita ei ole useinkaan pystytty edes pitämään. Päivätoiminta on ollut tauolla. Omaishoitajille ovat tärkeitä intervallit lomien tai vapaapäivien aikana, ja valitettavasti nyt korona-aikana näitä sekä päivätoimintaa että intervalleja on usein peruttu ja omaishoitajien kuormitus on lisääntynyt. Ja todellakin, aivan niin kuin edustaja Elomaa totesi, niin omaishoitohan on yhteiskunnalle joka tapauksessa edullista verrattuna vaikkapa palveluasumiseen. Eli ikääntyneiden palveluasuminen maksaa kunnalle noin 42 000 € vuodessa, kun omaishoitaja noin 9 000 € vuodessa. Ja tähän kustannukseen on laskettu sekä palkkio että sitten 3 vapaata vuorokautta kuukaudessa. Ja myös tämä omaishoitajien taloudellinen tilanne on syytä ottaa vakavasti. Se on paitsi viesti siitä omaishoitotyön arvostuksesta, mutta monet omaishoitajat myös elävät hyvin niukalla toimeentulolla. Monet heistä ovat itsekin eläkeläisiä ja ikääntyneitä, ja kannatan kyllä tätä ehdotusta. Sen lisäksi eduskuntaryhmämme ehdottaa juuri tänään julkaistussa vaihtoehtobudjetissa, että omaishoidon tuki vapautettaisiin verosta, eli se olisi jatkossa verovapaata. Mielestäni nämä olisivat tärkeitä viestejä siitä, että omaishoitajia, heidän tekemänsä työtä arvostetaan myös käytännössä ja teoissa, eikä pelkästään juhlapuheissa. Kiitoksia. Edustaja Laiho, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies,